vaan. Vaan-sanan merkityksiä. Olet varmaan jo huomannut, että sanalla vaan on monta merkitystä ja sitä käytetään eri tilanteissa. Tässä videossa tarkastellaan näitä merkityksiä. Puhekielessä vain on vaan. Vertaile. Tästä saa ottaa vaan yhden. Tästä saa ottaa vain yhden. Mä oon lomalla vaan viikon. Minä olen lomalla vain viikon. Vaan-sana ilmaisee sallimista. Käytämme sitä, kun annamme luvan tai suostumme ehdotukseen. Tule vaan sisään. Mennään vaan kahville. Mennäänkö leffaan? Mennään vaan. Vaan-sanalla hoputetaan tai rohkaistaan. Mene nyt vaan, älä mieti. Polje vaan, se menee hyvin. Vaan ilmaisee kontrastia tai vastakohtaa. Hän ei ota appelsiineja, vaan mandariineja. Pekka ei matkusta lentokoneella, vaan junalla. Oskari ei mene kotiin, vaan ensin apteekkiin. Sanaa vaan voimme käyttää eri tilanteissa. Kirjoita sinun esimerkki kommenttikenttään. Hei vaan seuraavaan kertaan!